käteen päivän yli rasti. Tähän asti mennyt loistavasti. Toivottavasti, joo, toivottavasti. Heikkisen Teemu, 23 vuotta jo. Kokeilu viittä eri koulua peruskoulun jälkeen. Kaikki jäänyt kesken jo aika alkuvaiheessa. Elämäntilanteen ja niinku muitten, niinku, ettei oikein niinku löytänyt koskaan sitä omaa alaa, mitä niinku halusi lähteä opiskelemaan. Et lähti enemmän niinku opiskelemaan sit niinku perheen ja muiden painostuksessa. Niinku, oikeastaan kaikki jäi sit sitä niinku sen takia kesken, että niinku keskittyi enemmän sit päihteisiin ja niinku rikollisuuteen kuin siihen niinku pää- tai niinku koulunkäyntiin. Tai niinku. Peruskoulu meni vähän. No, nippa nappa läpi, että mulla todettiin keskittymishäiriöä ja lukihäiriöä ja abstraktia, hahmottamishäiriöä ja olin tarkkiksella ja erilaisessa pienoisryhmässä. Niin sain neloseen englannista 8-luokalla ja niin kuin, et ei, rimaa hiipoen pääsin poikkeen, niin kuin, et ei, jotenkin ei vaan pystynyt olemaan paikallaan tai jaksanut keskittyä siihen kouluun. Et mähän en päässyt niinku yhteishaussa niinku minnekään. Et mua ei otettu mihinkään, niinku, minne yritin hakea niinku jollain tavalla. Et sitten siirryin vähäksi aikaa 10-luokalle ja kävin sitä joku 3-4 kuukautta. Ja niinku lopetin senkin sitten, että ei enää niinku jaksanut sitä matiikkaa niinku joka päivä. Päihteethän tietenkin, että se söi suurimman osa ajasta. Et koulussa käytiin syömässä ja niinku muuten vaan näkemässä kavereita, mutta toisaalta sitten kun ei kiinnostanut alaa, niin ei, niinku, ei vaan halunnutkaan olla sit siellä koulussa tai tunneilla. Et joko niinku jotain nukkui siellä takapenkillä tai jotain muuta. Et ei, kun ei ollut se oma juttu, niin ei siihen niinku sit millään tavalla edes yrittänyt panostaa. Et nyt on krisejä täällä Suomella tai palkkatuella erityisnuorisotyöntekijänä tuossa. Eli tein niinku nuorten kanssa hommia. Et varmaan joko et yritän hakea tuolalle, että katsotaan nyt tällä rikosrekisterillä, että huolitaanko minnekään. Mutta tuossa kun on päässyt kokeilemaan sitä, niin kuin, näen nyt se ihan mukavaa tai niin kuin, että mielenkiintoinen. Niin kuin, jotenkin niin kuin haluaa tehdä, niin kuin, käyttää niitä omia kokemuksia sit, niin kuin, hyödyksi, niin kuin, se vaan heräsi jossain vaiheessa mielenkiinto tuohon. Et kerrankin oli semmoinen niin kuin mielenkiinto heräsi, niin kuin, ettei kukaan painostanut tai edes maininnut asiasta. Se niin kuin jotenkin löytyi tuolta itsestään. Tämä niin kuin lähti itsestään tämä homma. Ja, niin kuin toivotaan, että jossain vaiheessa niin kuin onnistuu sitten. Että joku koulu huolisi sisään. Että kyllä mä tiedän ja kyllä mulla on niin kuin yksi mahdollisuus tuossa, että joka, jotka ei, tai Järvenpäässä yksi koulu, joka ei niin paljon kato sitä rikosrekisteriä vaan. Että sinne on se ehkä mahdollisuus. Että tuossa keväällä sitten hakee sinne yhteishaussa. Voi lähteä ainakin kokeilemaan työharjoittelut tai työkokeilut ja tämmöiset. Sillä pääsee ainakin tutustumaan siihen alaan, joka kiinnostaa. Niin varmaan sitä kautta sitten tietää, että kiinnostaako se oikeasti. Nykypäivänä on niin paljon just kaikkea erilaisia koulutusmahdollisuuksia. Että on näyttötutkintoja ja tämmöisiä, joissa ei tarvitse niin kuin itse hirveänä koulussa olla. Et mä niin kuin uskon, että kaikille niin kuin löytyy se oma, minkä niin kuin pystyy selvittämään niin kuin, vaikka pääos missä kunnossa tahansa. Varmaan niin kuin itsestä vaan kiinni. Kaverin joskus rahas mut silloin. Oli hoidossa ne krisille, että niin kuin voisi olla apua. Ja sit sitä kautta ekana oli yhdyskuntapalveluissa krisille ja sitten ne kysyivät, että haluanko mä töihin. Sitten tarjottiin tätä palkkatukimahdollisuutta vielä viime vuoden puolella. Nyt on ainakin tämän vuosi loppuun tässä. Tähän asti mennyt loistavasti, toivottavasti, joo, toivottavasti. Hymy huulilla loppuun asti, kalenteri käteen päivän yli rasti. Tähän asti mennyt loistavasti, toivottavasti, joo, toivottavasti.